jännä, että se on niin paljon pimeämpi, kun se on tuonne keltainen. Okei, hyvää huomenta. Mulla lähtee bussi 7 minuutin päästä. Niin nyt mulla on tässä tyyli 2 minuuttia aikaa räntätä, niin mä räntätään. Mulla on ongelma. Niin kuin varmaan nyt näette tästä kämpän kuvasta, tää on niinku mun semmonen perussiisti päivä. Eli tosiaan siisteys ei ole ongelma, mutta roskeen vienti. Mä en voi sietää roskeen vientiä, siis se on ihan kauheeta. Okei, ehkä mä nyt vähän dramatisoin taas tässä niinkun asiaa. Ei se nyt niinku yli kauheeta, totta kai roskea joutuu viemään samaan elämään. Niinku että jos sulla ei ole varaa taloudenhoitajaa, niin niinku turha valittaa. Tää on ehkä semmonen mun periaate aina siivoamiseen ja siisteyteen yleensäkin. Mut mä en vaan voi sietää siis roskeen viemistä, varsinkaan aamuisin. Ja mä aina mun mielessä, kun mä lähden kouluun, niin mä käyn kaikki ne tekosyyt ja kootut selitykset mun päässä läpi itselleni, minkä takia mun ei tarvii viedä roskiin. Siis huomaatteko sä, kuinka niin kun nolla mun elämä on? Mun kaveri on sanonut mulle yksi päivä, että Dennis, sun elämässä ei ole yhtään draamaa. Niin kun joku on silleen, että haluatko tulla ulos tai haluatko tulla viinille, niin sä oot silleen, että ei. Mulla on pyykkivuoro. Mulla on kyllä pyykinkone täällä. Mut toi niinku yhtä hyvin vois olla minä. Okei, kyllä mulla on, mut ehkä mä en valita elämästä koko ajan. Niin, ja me itse asiassa eilen just puhuttiin siitä. Mun kaveri sanoi, että sä et näytä sitä, että elämä on perseestä. Mä en jaksa. Mut nyt mä jaksan ehtiä tuohon bussiin. Koska mulla on koulua ja mä oon jo nyt myöhässä 15 minuuttia. Ja tavoitteena on nolla. Mä kuulen tuolta bussin äänen. Tosta niin kun talon toiselta puolelta, kun on toi tie, missä toi bussi menee. Mä todella toivon, että kyseessä ei ole mun bussi, koska silloin oli napsahtaa. Mitä tosta tapahtui? No vittu tiedä. Hei Isabel. Moi. Erika on tässä, mun luokkalainen. Hän on nyt ihan surun murtama, koska hänen puhelin on rikki. Hän tuossa melkein rappukäytävässä itki. Joten mä olen tänään järjestänyt hänelle yllätyksen. Oletko valmis? Tässä on minun yllätykseni. Meidän molempien lempilakua ja lempipatukkaa. Mut Ere on nyt 1 000 000 kertaa siis piristänyt mua aina, kun mulla on ollut huono mieli. Niin se on antanut mulle tommosen muumipatukan. Niin mä step uppasin nyt tätä gamea. Vielä, voi ei. Mä sanoin sille tossa rappukäytävässä, että nyt et vittu itkee. Itket sit, kun mä lopetan kuvaamisen. Yksinään Suomen vuosisadan vaihteen arkkitehtuuria. Eli tosiaan mun osa-alue oli Jugend. Ja Jugend on tosiaan taiteen tyylisuuntaus, joka vallitsi Euroopassa 1880-luvulta ensimmäisen maailmansodan alkuun asti about. Tässä on sit... Ja sitten tässä on Eliel Saarisen suunnitelma. Jes, mä lähdin nytten koulusta liikkumaan Dösarille päin. Meillä oli suht lyhyt päivä, kun mulla ei ole nyt tällä viikolla noita iltapäivätunteja. Ensi viikolla taas alkaa sama vanha rutiini, eli 8-4, niin kello on nyt about 1. Mä menen himaan syömään vähän välipalaa. No niin, jae Hemma. Your boy is at home. Mun pitää noin 1.5 tunnin päästä lähteä kamppiin näkemään Veeraa, kun se pääsee koulusta 3:00. Kello on nyt about 2:00. Niin mulla on tässä 20 minuuttia aikaa syödä jotain pientä välipalaa. Mä puntaroin tässä pitkään, että syönkö mä ruokaa vai välipalaa, että onko välipala uhka vai mahdollisuus, mut sit taas toisaalta on vähän aikaista syödä niin kuin kunnon ruokaa. Toisaalta mulla on kyllä vähän nälkä. Mulla on aina nälkä. Ja mä syön kyllä hyvin, vaikka onkin erittäin erittäin skinny boy. Harvoin on näitä päiviä, että sahaa niin kuin edestakas, mut se on ihan virkistävää välillä. Ei sillä, että mä olisin kotona koko ajan. Kyllähän mä niin kuin olin muun muassa eilenkin. Mut jotenkin tää viikko erityisesti on ollut semmonen, että mä oon ollut tosi paljon ulkona ja nähnyt ihmisiä ja kavereita, mikä on tosi mukavaa, koska ystäväsuhteet on tosi tärkeitä niin kuin semmoselle jaksamiselle ja ihan yleiselle psyykkiselle hyvinvoinnille. Mä kuulostan nyt joltain ihan sossulta. No niin, me törmättiin Veeran kanssa ja me ollaan tossa pyöritty kaupoilla noin 15-20 minuuttia. Ei silleen, että mun tarvis oikeesti kertoa sitä, mut kerron, koska mä voin. Me mennään nyt tohon Lasipalatsille siihen La Torre Fasioneen. Jaas! Oi saatana. Siis tää on takaa-ajo. On vähän pehmeä kuin mun. Mun
juttu loppuu, kun minun tilani. Siis mä en muista, milloin mä olisin kävellyt stadin kenenkäänkaan viimeksi noin perusteellisesti, kun tänään oli aika intense, mutta ihan mukavaa. Vähän jalat muussina, kun on niinku lähtenyt liikkeelle siinä. Vähän ennen 8 mä olin himas, mitä mä olin tunnin, ja sit jatkoin matkaa. Ei paha, ei paha. Nyt himaan. Iltapalaa. Mä varmaan tiskaan noin mun välipala-asteet. Niitä ei ole paljon, mutta aina kiva herää, kun on tyhjä toi tiskipöytä. My Date on siinä suhteessa tosi ihania, koska kuvaaminen on kivaa. Mä tykkään siitä, se on mun passion. Sit niinku saa tavallaan hengailla ja elää niinku ihan normaalia elämäänsä. Ja yleensä sit mä keksin siihen vähän jotain muuta ohjelmaa kuvaan kotona makaamista. Se ei olisi kovin viihdyttävää. Tai silleen, että no en mä nyt sano, että mä mitenkään järjestän näitä mun maideita todellakaan, vaan ihan siis kuvaan mun normaalia elämää, mutta niinä päivinä kun mä kuvaan, niin mä saatan olla vaan vähän normaalia enemmän aktiivisempi. Mä tarvisin semmosen gorillajalan tai semmosen niin kuin homman, että se kamera on siinä pääs kiinni, koska musta tuntuu aina, että aina kun mä kävelen ja kuvaan, niin tää kuva heiluu tosi paljon ja se häiritsee mua. Mä en tiedä häiritseekö se muita, mutta tämä haittaa mua. Mä oikeesti näytän siltä. Siis mä näytän Tutankhamunilta. Mä oon vaan siis kirjaimellisesti ollut hautautunut tuonne peittojen alle ja kattonut 2 viimeistä jaksoa tosta House of Cardsin 6. kaudesta, missä näytteli pääosassa se Claire Underwood. Hänen roolihahmonsa nimi oli siis Claire Underwood. Se oli joku Robin Wright vissiin. Toi vikakausi oli erittäin hyvä. Kello on liikaa. Joten mä halusin vaan tulla sanoa teille, että kiitos erittäin paljon, kun katsoit tämän videon. Jos pidit tästä videosta, niin kerro mulle siitä. Kirjaimellisesti mun tuli nyt kunnon blackout, mä unohdin miten toi loppu menee. Tilaa kanava, laita ilmoitukset päälle. Love you for watching, nähdään seuraavassa. Muah.